Tchadam! Raaporin jakso 224. Eikä siinä vielä kaikki. Tai jotain. Niin, tänähän on todella kova kattaus meillä. Käydään läpi rokotteet. Ne on ne juttu, mikä tällä hetkellä vaikuttaa sijoittamiseen ja talouteen kaikkein eniten. Sen jälkeen Valkoinen talo, jenkkilät, mitä siellä tapahtuu nyt vaalien jälkeen. Sitten Visa Money. Siellä on taas iso tukku hyviä kuulijakysymyksiä. Te olette lähettäneet meille, me vastataan. Mutta kuten aina halutaan tehdä, niin nämä ajankohtaiset aiheet, uutiset, ja tällä kertaa meillä on järisyttäviä uutisia tarjota teille. Toden totta. Ensinnäkin lähdetään sitten siitä, että Nordnet pörssiin tänään keskiviikkona 25.11. me tehtiin comeback. Vähän niin kuin Clint Eastwoodin leffat, niin tiedätkö, Nordnet lähti 4 vuotta sitten pörssistä pois, ja nyt me tehtiin comeback sinne, ja pörssitaival alkoi. Tukholman Nasdaqin tuolla large cap-listalla. Aikamoinen juttu. Ja 15% nousi antihinnasta heti kättelyssä. Katsotaan, mihin me päädytään. Mutta tickerin löytää kirjainyhdistelmällä save, eli säästäminen englannin kielellä. Eikö se ole aika vekkulikoodi? Niin, kekseliästä. Niin. Meillä on kuitenkin 4 Pohjoismaata, 4 kieltä, niin sitten otettiin 5. kieli, tämä Lontoon kieli, ja siitä tehtiin tänne seivet. Että aina kun räplää sitä tikkäriä, niin tietää, mitä pitäisi tehdä, okei, laittaa rahaa vähän säästöön. Kyllä mä ymmärrän tämän logiikan, eikö näin? Kyllä. Mutta se jollain tavalla looginen on. Ja pörssitaivalla alkaa sille, että yli 30 000 osakkeenomistajaa, se on aika rakettistartti sille, ja valuaatio oli vissiin 24 miljardia, sekki, eli reilusti yli 2 miljardia euroa. Että ollaan ihan jonkun kokoinen tekijä siellä. Joo, aika paljon isompi kuin silloin, kun me lähdettiin sieltä. Että oliko se arvostus jotain 600 milliä ja nyt sitten 2,5 miljardia. Että kai me ollaan jotain oikein tehty tässä matkan varrella, vaikka aikamoista säätöä olikin. Niin sä puhut rahapodista. Rahapodista tehty, koska jos miettii tätä mainekkaan astronautin sanoin, niin tämähän on ihan pieni askel rahapodille, mutta tämä on tosi iso askel Nordnetille tämä pörssilistautuminen. Kyllä. Siis totta kai. Mistä sä luulit, mä puhuin? Joo. Ja sitten niin. Hei, sä tiedät, että jakso tulee aina torstaisin ulos meiltä. Joo. Nyt kun me ollaan pörssissä, tai siis Nordnet on pörssissä tälleen välillisesti, niin se tuo meillä vähän lisäpaineita siinä, että aina kun jakso tulee torstain ulos, että mitä me ollaan siihen jaksoon keksitty, että okei, se mitataan siellä. Mikä on se niin kuin kurssireaktio siltä päivältä? Kyllä, ja niin kuin tällaisena ensimmäisenä kokeiluna nyt sitten, niin meillähän on tällainen jymyjysäri uutinen, jonka tulee mielenkiintoisesti nähdä, että mikä se kurssireaktio on, että ampaiseeko tämä jymyuutinen Nordnetin kurssin, siis Raapodin kurssin välillisesti Nordnetin kautta taivaisiin vai kraateroiko se täysin? Niin, eli kyseessä on tämmöinen vähän katkeran sulonen uutinen siitä, Martin, että todella hieno homma, sut on valittu AY-johtajaksi Suomessa. Kyllä, nyt mä oon AY-pamppu. Niin, ja se, että sä oot tämmöinen iso pamppu tästä eteenpäin, niin se on se sulonen puoli tässä. Kyllä. Mutta haluaisit sä kertoa vähän tarkemmin, että mitä tämä, että sut on valittu Suomen ekonomien hallituksen puheenjohtajaksi, niin mitä se oikeasti tarkoittaa? No kuule, siis tämä oli oikeasti yllättävän ammattimainen tämä hakurosessi. Mä liittokokous oli keväällä asettanut tällaisen nimitystoimikunnan, joka oli täynnä niin kuin propellipäitä ja kokeneita ammattilaisia. Ja heillä oli niin kuin, näkivät, että niin kuin tällaiset seuraavat murrokset ja trendit on erityisen tärkeitä Suomen ekonomin näkökulmasta. Ensinnäkin totta kai jäsenmäärä, sitten koulutuspolitiikan murros ja ekonomikoulutuksen laatu, työelämämurrokset, digitaalinen murros ja sitten totta kai vastuullisuus ja kestävä kehitys. Näin ollen niin katsotaan, että tämä Suomen ekonomian hallituksen on kyettävä luotsaamaan Suomen ekonomia eteenpäin strategian mukaisesti ja edelläkävijänä näissä teemoissa. Hallituksen tulee myös valmistella näkemyksellinen uusi strategia, joka vastaa edellä mainittuihin kysymyksiin. Ollaan siis aikamoisen uudistumisen edessä. Suomen ekonomian hallitukseen haki yhteensä 44 ehdokasta ja
nykyisen käytännön mukaan niin tosiaan nimitystoimikunta käsitteli kaikki hakemukset. Eli ennen vanhaan se oli vähän niin, että joku käsittelijä kertoi, että tässä nyt tämä meidän paras vaihtoehto tulee. Mutta nyt se tosiaan niin kuin nämä niin kuin ammattilaiset headhunterin voimin niin ruoti nämä kaikki läpi. Nimitystoimikunta määritteli hallituksen muodostamiseksi kriteerit sekä hallituksen jäsenten tavoiteprofiilit. Lisäksi määriteltiin, millaisia henkilökohtaisia ominaisuuksia hallitustyössä tarvitaan. Nimitystoimikunta järjesti 2 haastattelukierrosta. Ensimmäinen toteutettiin tallentavana lyhyenä videohaastatteluna. Toinen oli sitten, kutsuttiin hakijat hakemusten ja yhdistyksiltä saatujen lausuntojen perusteella, yhteensä 26 hakijaa vielä. Toisella haastattelukierroksella kutsuttiin etäyhteyksien avulla 2 päivän aikana, ja haastattelussa toimi moderaattori ja nimitystoimikunnan työn tukena hallitustyön rekrytoinnin asiantuntija Tarja Ilvonen Inhunt Groupista. Ja hakijoita oli siis tosiaan 44 yhteensä, naisia 24, miehiä 20. Ja nimitystoimikunnan ensimmäinen haastattelu oli se 26 kappaletta, ja sitten se toinen niin kuin live-versio oli 14 kappaletta, ja sitten esitettiin, että hallitukseen nimetään 10 henkilöä, joista 4 naista ja 6 miestä. Ja nimitystoimikunta tarkasteli hakijoita sekä yksilöinä, että yksilöitä yhdessä, että hallitusta kokonaisuutena, ja arvioi hakijoita kaikessa vaiheessa suhteessa näihin profiileihin. Nimitystoimikunta arvioi myös, millaista osaamista verkostojen ehdokas toisi niin kuin tähän hallitustyöskentelyyn. Ja näin ollen niin nimitystoimikunta, siis tämä hallitus menee niin kuin ihan erinäköiseksi nyt tällä kertaa. Nimitystoimikunta esitti hallituskokoonpanon, joka kykenee rohkeaan uudistamiseen ekonomian strategian mukaisesti, jossa on todennettu asiantuntijatyön johtamiskokemusta, jossa on kykyä strategiseen ajatteluun ja suunnan visioimiseen, joka pystyy vastaamaan edellä mainittuihin murroksiin ja trendeihin, jonka jäsenillä on laaja yleisosaamisen ja jonkin alueen syvä osaaminen, jonka jäsenillä on monipuolista kokemusta digitaalisista ratkaisusta, jossa on vahva monimuotoinen edustus nuoria ekonomeja, jotka jatkossa Suomen ekonomit vahvistaa vetovoimaansa erityisesti tässä kohderyhmässä, jossa erilaiset osaamiset ja persoonat täydentävät toisiaan. Ja henkilöiden osalta nimitystoimikunta painotti myös johtamisosaamista ja kokemusta erilaisista organisaatioista, myös ekonomiyhteisön ulkopuolelta, niin kuin minä, ekonomiyhteisön tuntemusta, no se oli mulla vähän heikko, näkemystä paikallisyhdistyksistä, järjestötaustaa myös muissa järjestöissä, ekonomien diversiteetin tunnistamista, rohkeutta ja kykyä kyseenalaistaa, hyviä yhteistyö- ja vuorovaikutustaitoja, viestinnällistä näkyvyyttä, henkilöbrändiä sekä vahvaa sitoutumista ja motivaatiota hallitustyöhön myös ajankäytön osalta. Hallitustyön jatkuvuus haluttiin varmistaa esittämällä kokoonpanon 2 jäsentä nykyisestä hallituksesta. Tosiaan kokonaismääräksi 10 henkilöä, ja Hasdumir Gezehen puheenjohtajaksi nimitettiin minut. No niin, jee! Siis oikeasti, mun mielestä tämä rosteri, minkä mä luin tässä läpi justi, niin se on niinku aivan järisyttävän vaativa lista. Ja sitten mulla kävi näin. Mä oon siis täytyy sanoa, että häkeltyneen ylpeä ja iloinen tästä jutusta. Mutta tässä täytyy muistaa se, että täällä on onneksi aika paljon mua fiksumpia tyyppejä vielä. Sitten täällä on niinku nimittäin ensimmäisenä varanpuheenjohtajana Saara-Sofia Sirén, joka siis on totta kai kansanedustaja ja kokemusta yhteistyötä ekonomien kanssa tehtävistä vaikuttamisesta, laajat verkostot totta kai, yhteiskunnallinen vaikuttamisen kokemus, laajaa kokemusta erilaisista hallituksista, tulevaisuuden tutkiminen ja strategian erinomainen osaaja, mediavaikuttaja, näkyvyys, henkilöbrändi, vastuullisen osaaminen. Ja sitten toiseksi varapuheenjohtajaksi niin Jukka-Pekka Kokkonen, joka on erittäin laaja järjestökokemus ekonomiyhteisössä, tulee Hekolta, vaikuttajakokemus, hyvät verkostot, kokenut ekonomian strategiatyöstä, yleisö- ja avointa keskustelua kulttuuria rakentava tiimipelaaja ja vaikka mitä. Ja sen
kaiken niin kuin näiden niin kuin puheenjohtajien lisäksi niin täällä on niin kuin siis aivan loistavia tyyppejä. Siis tässä on Liisa-Johanna Pesonen, joka on myöskin edustaa tällaista niin kuin järjestöosaamista, tällaista tota noin niin, et pysytään niin kuin asiassa. Sitten täällä on Kalle Kahanpää, syntynyt 96. Laaja koulutuspoliittinen osaaminen, hyvät verkostot, uudistaja, sovittelija, vahva luottamus opiskelijayhteisössä. Jussi Loukiainen, syntynyt 81, yrittäjähenkinen, digitaalisuus, moderni liiketoiminta, pelillistäminen, motivaation rakenteet, yhteistyön rakentaja, positiivinen haastaja, asioiden edistäjä. Josefina Kotilainen, syntynyt 93, nuorten ekonomi, kasvuyrittäjyys ja yrittäjyysymmärrys, Slash ja inklusiivi, ry-tausta, näkemyksiä, nuorta näkökulmaa, oppimisen näkökulma, moderni verkostoituminen, inklusiivinen kansainvälisyys. Sitten vielä Joona Uusitalo, syntynyt 94, nuorten ekonomien näkökulma, monipuolinen vaikuttajakokemus, rohkea uudistajan näkökulma, AY-toimija, rohkeat mielipiteet, raikkaat näkemykset, rakentava kyseenalaistaja. Ja sitten vielä Katariina Naumanen, syntynyt 95, valmistuu 20 tänä vuonna joulukuussa. Myös edustaa totta kai nuorta näkökulmaa, erilainen ekonomitausta huippu-urheilijana tosiaan. Edustaa taustaltaan kohderyhmää, jota halutaan erityisesti kannustaa jäsenyyteen ja järjestökokemusta ekonomiyhteisön ulkopuolelta ja monipuolinen tausta, päämäärätietoutus ja sitoutuminen. Siis mikä hallitus me saatiin tuonne aikaiseksi. Jos ei tällä porukalla saada Suomen ekonomien jäsenmäärää niin kuin rakettimaisen nousuun, niin en sitten tiedä millä, sitten sitä ei saa. Et se on niinku tässä nyt, tässä ja nyt näytön paikka. Mandaatti alkaa ensi vuoden puolella, että siitä sitten, että kai sitä, saako tässä yhteydessä jo sit heti kättelyssä sanoa, että jos sinä nyt kuulet tämän, niin osoita meille luottamusta ja liity Suomen ekonomeihin tasan just nyt, että mä voin sitten elvistellä siellä käytävillä, että meidän hallitus niin oikeasti rokkaa, että vaan se, että me ilmoitettiin tämä tässä niin kuin julkisesti tämä asia, niin syntyi tällaista tulosta. Vai mitä sinä sanot, Miika? No aikamoisen mankeliin sä oot kyllä joutunut tässä hakuprosessin aikana, ja selvästikin siellä on järjestössä, niin siellä joudutaan vähän niin kuin koobra niin luomaan nahka uudelleen, ja se onnistuu varmaan tämän uuden hallituksen osalta. Mutta se, mikä mulle tulee mieleen, että AY-pomo, niin pitääkö sun muuttaa nyt Hakaniemen, tiedätkö, sillä, että sä elät ja hengität tätä AY-liiketoimintaa tästä eteenpäin? No siis Pasilaan, mutta kyllähän se näin on, että eihän sitä ihminen niin kuin ihan joka asiaan repeä. Että tässä nyt on sitten ehkä tämä ikävä uutinen, että tämä taitaa nyt sitten olla siis tosiaan. Mä lupasin tarjolla teille katkerasulosta uutista. Sulonen tuli tässä, Martin. Tiedätkö, hieno homma, että sä tämän pestin sut valittiin, saatit sen vastaan, mutta nyt meidän täytyy sanoa sitä, että nyt me ollaan vetämässä viimeistä yhteistä rahapodilähetystä sun kanssa. Joo. Ja oikeasti ensi viikolla niin täällä on joku uusi kaveri hoitamassa tätä hommaa, että et pysty enää jatkaa tätä juttua. Ja tämä on tavallaan iso pommi. Voisi melkein sanoa, että järisyttävä uutinen. Kyllä. Mä oon nyt tuonut tähän semmoiset statsit tämän sun 5 vuoden rahapodi-uran aikana, tiedätkö, että ne on kyllä aika kovaa suorittamista. Et jos mietitään sitten, että 5 vuotta sitten yhteisesti aloitettiin tämä rahapodi, tätä ennen 223 rahapodijaksoa, 224 tämä mukaan lukien. Yksi jakso kestää lähes tunnin. Se tarkoittaa 200 tuntia tiukkaa asiaa. Jos joku kuuntelisi ne putkeen, se olisi 8 päivää, tiedätkö, niin kuin non-stoppina rahapodimatskua, oikeasti. Yes, nice. Käytiin läpi statseja. Tällä hetkellä rahapodi kuunnella 300 000 kertaa kuukaudessa.
ihan käsittämätön määrä. No se on sekä, kyllä ihan käsittämätön sekä määrä. Sekä eri audioformaateissa että tubessa, 300 000 kuukaudessa. Et ja mä kun menin elvistelemaan, että meitä kuunnellaan 100 000, mutta se olikin sitten jo puolen vuoden vanha statsi. Niin. Siihen ollaan lisätty nollia perään, että 300 000, näin se nykyään menee. Me ollaan jatkuvasti Suomen listakärjessä talouden ja sijoittamisen NIS-alueella, mieti. Mm. Mieti Martti, että sä oot saanut tästä niinku tämmöisestä pienestä pikkuruisesta alueesta, tiedätkö, että hei, säästä sijoita, eihän suuri suomalainen massa edes tee semmoista, niin yhden Suomen kuunnelluimmista aiheista. Kilpailee kaikkien niinku lifestyle-podcastien puristuksesta, tiedätkö sä, jotka... Mutta Miikka, kyllä sä sen tiedät, että eihän se olisi ilman sinua onnistunut älä tämä nyt, juttu. Älä nyt, tää on sun, tiedätkö sä, highlight-lista. Eihän kuka olisi jaksanut mua kuunnella nämä päivät pitkät. Ja matkalle mahtuu mukaan. Siis mieti monta live-tapahtumaa ollaan tässä 5 vuoden aikana vedätty. Maraton nauhoitusta, tiedätkö, ilman taukoa Porin helteessä. On ollut korjaamon gaalaa, ollaan noudettu pystei sieltä kymmeniä mielenkiintoisia vierasjaksoja. Sitten jos nyt, mistä kansan syvät rivit sut tuntee tämän jälkeen? Tai mitä ne on oppinut tässä matkan varrella? Mä listasin semmoisia niin kuin isoja juttuja, että korkoo korolle ilmiö. Toivottavasti. Aikaisemmin se oli jotain muuta, mutta nyt se on kaikkien huulilla. Korkoo korolle ilmiö. Sitten minimoi kulut, maksimoi tuotot. Et jo mitään sijoittamisesta tiedä, niin tämä on se ykkösjuttu, niin tällä pääsee jo aika pitkälle. Sitten tästä tuli oikein sellainen klisee tästä. Pitkäaikainen kustannustehokas indeksisäästäminen rahastoihin tai ETF. Niin porukka rupesi miettimään, että missä vaiheessa jaksoa, tiedätkö, sinne ujutetaan tämmöinen lause väliä. Kyllä se sieltä, ne ei pettynyt. Kyllä se sieltä aina tuli jossain tuli vaiheessa. Tässäkin jaksossa. Niin. No sitten lapselle säästäminen tai lapselle eläke vai 5 000 Tiedätkö tämmöisiä, niin kuin, jotka avaa kaikkien silmät. Että mitä ihmettä? Että onko se mahdollista? Että pitääkö aloittaa lapselle, että hei lapsi, eikö sinne pitäisi niin kuin kurapöksyä ja kaikkea muuta? Säästäminen on aikuisten juttu. Ei. Mm. Se kuuluu niin kuin lapsi silloin aika puolellaan, tiedätkö, se pitää potkaista käyntiin saman tien. Se on niin kuin järkevä ratkaisu, mitä voi tehdä. Sitten monta kertaa ollaan puhuttu, kuinka saada Suomi verottomaksi. Ja sitten sä oot yhtenä pääkriitikoista täällä halunnut veikkaukselle suitset, että minkä takia Suomi lottoo, kun ne oikeasti voisi niinku säästää. Tätä ja varsinkin ne pelikoneet hemmettiin taito arjesta, se on ehkä se kaikista tärkein asia. Ja kyllä, sitten kuitenkaan sä et ole suuvahdossa mesonnut, tiedätkö, lainotuksen puolesta. Et silloin kun ollaan puhuttu vivusta, niin sun kommentti on ollut siitä, että niinku maltillisesti ja harkitea, varsinkin joku asuntolaina on hyvä juttu. Tämmöisiä asioita, tiedätkö, että 5 vuotta sitten niin näitä ei ollut Suomessa. Nyt ne on siellä. Nyt oikeasti, tiedätkö, kaikki on niinku ihan mehussa, että hei, miksei kukaan kertonut mulle nyt aikaisemmin. No nyt te kerrottiin. Nyt ne on niin kuin kaikkien jokapäiväisessä elämässä mukana. Ja sitten hei vielä, ollaan saatu Rahapodissa, me ollaan valittu vuoden podcastiksi tällä NIS-alueella. Ollaan oltu top 10 varmaan 4 vuotta ainakin. Ollaan oltu paras business podcast. Palautelaatikko. Se tulvi jatkuvasti näitä suomalaisten tarinoita, kysymyksiä, ihan mitä vaan niin kuin sijoittamiseen liittyy. Oli se sitten niin kuin omakohtaisesti perhe, naapuri. Että haluan vinkkiä, ja niitä me ollaan niinku jaettu sitten otettu aiheeksi, ja tänäkin käydään Fissa Money läpi tässä. Ja sitten hei Martin, sä oot uhrannut sun yksityisyytesi tässä hommassa. Se on mennyttä. Kansa huutas kadu sun nimeä, vaati sua eduskuntaa hallitukseen presidentiksi. Nyt mä en edes tiedä, onko tää sun AY-pomo-polku semmonen, että eka Rahapodi, sit AY-pomo, niin onko se niinku presidenttikisa siellä sitten 3-4 vuoden kuluttua, kun Saukki lähtee pois ja Vapaavuori tulee nyt pormestari, olympiakomitea haastaa sut siellä sitten. Niin tavallaan se joudut ottaa semmoisen niin kuin ison karhunpainin sitten Jannen kanssa sitten 3-4 vuoden kuluttua. En tiedä sitä vielä, katsotaan sitä. Mutta nyt jos mä nyt haluaisin kysyä, tiedätkö, niin kuin, kuten suomalaisilta urheilta aina kysytään, että hei, miltä nyt tuntuu tämän koko rupeaman jälkeen? No toi, ensinnäkin tuo listaus oli aika niin kuin... täyteläinen, voisi sanoa näin, että ollaanhan tässä nyt kaiken näköistä keksitty ja ehditty ja tehty, että tosiaan niin kuin se, mikä on mun mielestä ehkä se iloisin asia, on nämä niin kuin useat viestit, jotka tulee siitä, että hei, että ei oltu aikaisemmin ajateltu näitä juttuja, mutta sitten kun me kuunneltiin teitä Rahapodissa, niin
vitsi soiko, nyt koko suku säästää pitkäjänteisesti ja kustannustehokkaasti näihin. Ja just niin kuin yksikin tämä, joka kun meillä oli niin kuin säästövinkitkin, niin siitäkin tuli monta palautetta just siitä, että ei olisi uskonut, mutta nyt mulla on 2 hunttia kuussa ylimääräistä, jonka mä säästän, että kiitos pojat ja niin kuin tällaista näin. Että kyllä se on niin kuin ihan niin kuin, siis häkellyttävä, yllättävä, miten paljon niin kuin footprinttiä tällä nyt on kuitenkin saatu aikaiseksi, että se, siitä mä oon ihan niin kuin vilpittömästi iloinen, koska mä vilpittömästi uskon, että suomalaiset järkevänä laskevana kansana, niin siis matikkaa laskee, osaa laskee, niin ymmärtää just tämän, että se, että niin kuin elää naftisti ja säästää kaiken sukan varten, niin se ei ole niin kuin ehkä se juttu, vaan oikeasti, että tämä on niin, nykyään niin helppoa, että tämä vaurastumista on demokratisoitu sellaiseen pisteeseen asti, että ihan kaikkien kannattaisi niin kuin tähän lähteä ja on lähtenytkin. Sun ei tarvitse olla niin kuin kiinnostaa nämä jutut niin kuin pätkääkään. Sä tunti, niin sä oot saanut sen sun pitkäjänteisen säästöhimmelin pystyyn ja sillä mennään. Ja tästä mä oon aivan sairaan iloinen. Että se on niin kuin, se on kyllä... Jos mä yritän oikein niin kuin tarkasti katsoa, niin näekö mä jotain sellaisia pieniä krokotiilikyyneliä sun silmäkulmassa? Että onko sun vähän sellainen haikea fiilis? Joo, tuli joku roska sinne, että en mä tiedä. Mennään eteenpäin nyt, kuule. Joo, mut hei, mulla on ongelma tässä. Mun pitäisi löytää hyvä vaihtoehto sun korvaaksi tässä, tai muuta me joudun vetämään monologia ensi viikosta alkaen. Ja 2 juttua mulla on mielessä, että pitäisi niinku olla niinku pätevä, osaava ja semmoinen kaveri, jolla on pystytukka. Niin mä oon löytänyt, tässä olisi Peter Nyman ja Ville Nylund tai joku muu pystytukka. Että kuulijat, te voitte ehdottaa, että kenet näistä nyt otettaisiin sitten. Pistäkää hashtag rahapodi@nuune.fi. Ja ei mitään Martti, hei, vielä kerran kiitoksia näistä yhteisistä vuosista, mutta nyt vedetään tämä jakso ihan täysillä loppuun, tämä sun viimeinen jakso. Kyllä. Niin vaikka on haikea fiilis, niin painetaan menemään. Eli painetaan menemään. Meillä oli nyt, me heittäydytään rokotteiden kiinnostavaan maailmaan. Joo, rokotteet on sattuneesta syystä aika lailla tapetilla just tällä hetkellä. Ja on vaikuttanut muun muassa tuohon yltiödoupattuun sijoittajasentimenttiin myöskin markkinoilla. Mutta siis tässähän on, näitähän on niinku, vähän niinku ikään kuin joka lähtöön. Ensin tuli Sputnik-niminen joo. Rokote. Sehän me otettiin silloin 2 kuukautta sitten. Joo, elokuussa. Trust Twitch. Joo, toiseen pakaraan ja vasempaan kyynärpäähän ja siis olo on niin kuin aivan loistava, ja siinä tosiaan tämä vaikuttavuusprosentti oli ensin 92%, mutta sitten sitä todettiin, kun tulee näitä kilpailijoita, joilla oli vähän parempi, niin nykyään se on 95, tai viime viikolla se oli 95, ja ensi viikolla se taitaa olla 100. Pyöristyy 100 aika selvästi. Joo. Ja tässä niin kuin ne hyvät puolet on tämä säilyttävyys, eli se säilyy tosiaan -18 asteessa, eli kilpailijoilla on vähän ongelmia tämän asian suhteen, ja tätä nykyään niin 16 000 potilasta, tai siis ihmistä on tätä ottanut itseensä, että siinä mielessä tämähän alkaa olla aika vankalla pohjalla nämä tulokset kyllä. Ja sitten seuraavaksi tuli siis Pfizer ja BioNTechin rokote, ja silloin heti, siitä on jo 3 viikkoa aikaa muistaakseni, vai onko 2 viikkoa, niin silloin alkuun raportoitiin, että hetkinen, tämä on 90 tämä, että jos 10 tyyppiä ottaa tämän, 9 täysin immuunei koronalla sen jälkeen, ja yhtä saattaa kohdata korona, ja tässä oli vissiin se, että sitä pitää todella kylmässä säilyttää, että mä en tiedä miten, mistä löytyy näin niin kuin kylmäkammioita, että pitääkö se niin kuin rokotettavakin viedä sinne -70 asteeseen vai miten tämän siirtäminen ihmiseen onnistuu, mutta en ole lääkäri, eikä se vissi ole mun ongelma ratkaista tätä ongelmaa. Mutta vois kuvitella, että kun sä sitten kantelet sitä rokotetta tuolla pitkin raitteja, niin se -70, niin että se pitää olla niin syvä jäässä, niin se olisi joku haaste, mutta Pfizer väittää, että ne on keksinyt joku ultraturbo kannettavan jääkaapin nyt sitten, niin ehkä tämä nyt sitten onnistuu. Ja se, mikä ehkä tässä kyseisessä lääkkeessä on se mielenkiintoinen, on tämä, että se hyödyntää tätä RNAta, joka ei sano mulle yhtään mitään, mutta jossain on kopioitu tätä selitystä, eli hyödyntää synteettistä
geeniaineesta saadakseen solut tuottamaan harmitonta proteiinia, josta immuunijärjestelmä voi oppia torjumaan COVID-19. Ja tämähän on siis täysin uusi keino tuottaa rokotetta. Ja tämä on nyt sitten hosuttu kaikennäköisistä testeistä läpi niin kuin maailmanennätysvauhtia, ja tämä mRNAn hyödyntäminen, siis tämä on niin kuin se niin kuin ihan uusi keino tehdä tällaisia asioita. Tavallisestihan sä otat sellaisen sen tautimolekyyli, ja sitten sä viljelet sitä, ja sitten sä spruittaat sitä viljeltyä tautimolekyyliä ihmisiin sellaisina pienillä annoksina, että niiden immuunijärjestelmä tappaa sen ja saa sitä kautta sen vastustuskyvyn. Mutta tässä on vedetty synteettisillä menetelmillä tehty tällaisia, että jos ihmisillä nyt sitten alkaa olemaan niin kuin pupunkorvat tai häntä kasvaa tai jotain muuta, niin älkää tulko meille valittaa, että me ei oltaisi tästä asiasta mainittu yhtään mitään. Että Niin, kaikki syntiset ihmiset voi käydä hakemassa tämän rokotteen sitten. Muistakaa, joo. Pfizer, BioNTech, tämä on teidän rokote sitten. Kyllä. Varsinkin jos tykkäätte Avantowinista kylmästä, niin etenkin tämä toimii teillä. Ja sitten tuli itse asiassa, voitte valita tämän Pfizer ja BioNTechin lääkkeestä tämän rokotteen tai sitten tämän Modernan lääkkeen välillä. Moderna on rakennettu ja tuotettu samalla periaatteella, että jos Pfizerin BioNTechin niin vaikuttavuus oli ensin 90 ja sitten ruuvattiin 95, niin Moderna tuli tällaisella 95 vaikuttavuuden heti kättelyssä, ja tässä niin kuin se etu, että säilyy tosiaan miinus 20, että se on vähän niin kuin toi Sputnik, joten siinä mielessä vähän helpompi roudata ympäri maailmaa, koska tässä täytyy nyt muistaa, että näitä rokotteita pitää tuottaa niin kuin siis muutama miljardi. Vaikka se määrä ei ole niin kuin isompi, niin näitä nyt sitten miljardi. Että niin, ja vissiin nämä rokotteet, eikö nämä kaikki ole vähän semmoisia, että tarvii kaksi annosta, että jokainen, joka ottaa rokotteen, niin saa aika ensimmäisen annoksen ja sitten tehosteen annoksen sen jälkeen, että ja tämä on se vaan hetkellisesti, että kausi influenssassakin, niin seuraan vain uudestaan, että näissä rokotteissa saattaa olla sama juttu, mutta sitä ei kukaan vielä tiedä, että miten kauan se vaikutus kestää. No niin, ei tiedäkään, ja kasvaako korvat vai häntä vai sarvet otsaan, että mutta joka tapauksessa, niin jos mä olisin nyt tällainen lääkeyhtiö, niin mä olisin yrittänyt designata sen sillä tavalla, että se kestää mahdollisimman lyhyen aikaa se vastustuskyky, niin että mä joudun ostamaan näitä monta kappaletta, monta piikkejä ja pitkin vuotta. Mutta hei, fuck do I know. Sitten vielä viimeisenä, siis itse asiassa näitä rokotteprojektejahan on nyt 54 kappaletta jo siinä niin kuin potilastestausvaiheessa, että näitähän nyt on. Mutta nyt jos puhutaan näistä päällimmäisistä, mitkä on tullut, niin viimeisenä näistä tuli AstraZenecan rokote, joka keskimäärin sillä on 70% vaikuttavuus. Tähän nyt kuulostaa siltä, että mikä idea tuoda edes tällaista niin kuin maailmaa, kun kaikki nämä muut Sputnik mukaan lukien, niin nehän on lähemmäs 100 se vaikuttavuus, että mikä juttu tässä on. No, se on niin kuin näin, että se on joko 62% testeissä tai 90% vaikuttavuus, riippuen siitä, että vedät sä kaksi täysmittaista annosta suoneen, niin silloin se on vain 62, mutta jos sä vedät vähän puolikkaan annoksen ensin, ja sitten kuukauden kuluttua kokonaisen, niin sitten tämä vaikuttavuus on huomattavasti parempi. Oho, eli tämmöinen pikku tiiseri eka, ja sitten sä yllätät se sen jälkeen kunnon annoksella. Just näin. Mutta AstraZenecan lääke on halpa, helppo tuottaa, ja sillä on pitkä säilyttävyys. Eli siinä mielessä tätä pystytään niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin keskuspankkien rahakoneet niin kuin hyrrää tällä tavalla, niin AstraZenecan lääkettäkin pystyy varmaan tuottaa niin kuin jossain kellarissa ihan triljoneittain niin kuin lyhyessä ajassa. Että siinä mielessä puhutaan niin kuin miljardeista annoksista jo joulukuussa, että pitäkää kiinni siitä niin, sitten. Siis onhan 70kin parempi kuin 0, mutta ei se ole sen Sputnikin verona se 100%. Ei, tietenkään. Ja näissä lääkeannoksista, niin mä katsoin, että tämä Pfizer-BioNTech ja sitten tämä Moderna-annos, ne maksaa noin 20 taalaa vissiin per annos, ja sitten jos joku tarvii kaksi annosta, niin kuin tarvitaan, niin se on 40 taalaa per rokotettava. Ja sitten taas tämä AstraZeneca oli vissiin jotain ihan 2 taalan luokkaa, että se oli oikeasti 10 kertaa halvempi. Mutta miettikää nyt, että nämä lääkefirmoille, jotka oikeasti saa myytyä näitä pandemiarokotteita, niin
tämähän on niin kuin, tietysti, ihan miljardibisnes. Että jos tarvii miljardeja annoksia, sä saat 20 taalaa per annos, niin ei se tarvii kummostakaan matikkaa, tietysti. Että ei tässä puolen vuoden uurastuksella sä oot luonut bisneksen, mitä ei ollut ollenkaan tässä ennen koronaa. Joo, ja mä itse asiassa sellaisia kuulijoita, joita jäin mietityttää nyt sitten tämä RNA-hyödyntäminen, eli tehdään niin kuin rokot täysin synteettisesti ja ikään kuin ensimmäistä kertaa ikinä ja ihmiseen suoneen, niin mä Twitterissä kysyin, että onko tämä vaarallinen. Siellä sanottiin, että ei tämä kyllä ole, että tämä on ihan turvallinen kanssa. Niin siltä pohjalta nyt sitten niin ihan turvallisin mielin voi sitä RNA-takin ottaa, jos huvittaa. Mutta me otetaan kyllä Sputnikia tai sitten jotain tällaista AstraZenecaa tai sen päälle sen lisäksi. Jos sitä ottaa vähän joka kantilta, niin ei se millään voi tulla. Se mä näin semmoisen taulukon tästä, että AstraZeneca, Oxford, joka se kehittänyt, sitten tämä Moderna, joku NIAID ja Pfizer, BioNTech, eli nämä kolme nyt, mitä me tässä mainittiin, pois lukien Sputnikin, ne ei vissiin ole kuitenkaan ollut tässä niinku rokotebisneksessä aikaisemmin mukana, mutta näki tämän, että tämmöistä tarvitaan. Eli tämä on kyllä aika kokeellinen kokoonpano nyt, millä näitä koronarokotteet on pistetty kasaan nämä ensimmäiset. Ja eihän kukaan nyt osaa sanoa, että eikö näitä ollut siis se yli 50 taho, jotka näitä rokotteita kehittää, että tässä on niin kuin, että jos joku mummo tai pappa kutsutaan rokotettavaksi, niin seuraava kysymys on, että hei, mikä rokote sieltä on tulossa? Mä haluan tietää, niin kuin, että mikä firma sen on kehittänyt, miten se toimii, mä haluan lukea siitä etukäteen sille, että se ei ole vaan niin kuin rokote, koska kaikki tietää niin kuin, ne kuitenkin, mitä rokotteessa voi olla näitä sivuvaikutuksia, ja mikä se sika-influenssakin, mikä se se jälkitauti, mikä lapsille siitä tulisi, narkolepsia. Niin, että riskejähän näihin liittyy. Mutta ei se koronakaan nyt kovin kivaa sitten. Tässä on vähän silleen tasapainolla, että... Mutta jos katsot nyt tätä avaruusalusta nimeltä Maa, joka pyörii täällä tämän yhden tähden ympärillä, niin kyllähän se on niin kuin aika jäynää porukkaa siellä asustaa, että on tällaisia... itsekeskeisiä johtajia ja normipolitiikoita, ja sitten pahoitetaan mieltä jossain Twitterissä ja sitä tätä. Ja sitten kun tulee tällainen niin kuin pandemian tyyppinen juttu, niin eiköhän ne kuin pienet muurahaiset lähde kehittelemään jotain uusia juttuja, ja jolla ne hoitaa siis torjuu tämän niin kuin ihmiskunnan uhkaavan uhan. Ja jengi kävelee maskeilla ei pelkästään Japanissa, vaan ympäri palloa nykyään. Ja siis on se jollain tavalla mun mielestä niin kuin kuitenkin aika siistiä, miten me ihmiset sit kuitenkin jahonasta riippumatta, niin silti kuitenkin, niin aina niin kuin keksitään. Niin, keksitään että, juttuja. Että kehitys kehittyy, sitäkö sä olet sanonut? Kehitys kehittyy, joo. Ja niin kuin, joo. Ja mulla on niin kuin senkin puolesta niin vahva usko siihen, että kun joku kysyy, että voiko talous kasvaa ikuisesti, niin niinhän se voi just tähän perusominaisuuteen nojautuen. Eli kysehän ei ole siitä, että me tehdään samalla tavalla asioita hamaan tulevaisuuteen, vaan nimenomaan siitä, että me tehdään eri tavalla samoja asioita tulevaisuuteen. Ja siinä välissä niin syntyy tuottavuutta. Välillä tarvitaan tämmöisiä kriisejä, mitkä aiheuttaa oikeasti tämmöisiä niin kuin isoja pomppuja siinä, kyllä, kun mennään eteenpäin. Mietin nyt, se on saanut sellaisen niin kuin potkun persuksia, ettei mitään rajaa, ja kaikki Netflixit ja Facebookit ja siis kaikki siis tällainen etätekeminen, niin siis sehän on niin kuin kantoraketilla niin kuin Jupiteriin menossa, Aikaisemmin nähdä, palataanko me ikinä enää toimistolle. Niin. Aikaisemmin ne oli jotkut tämmöiset maailmansodat sun muut, mitkä aiheutti semmoista niin kuin isoa varustelukierrettä, mistä tuli sitten kaikkea muuta teollista siinä sivutuotteena, sen lisäksi, että kehiteltiin jotain uusia asioita. Esimerkiksi suihkari. Niin. Tiedätkö, mielenkiintoista, mutta me seurataan tätä rokoteasiaa, nimittäin tämä on yksi kovimpia triggereitä tällä hetkellä, mitä pörssissä taloudessa tapahtuu. Ja siitä onkin hyvä aasisilta siirtyä, mitä Jenkkilästä on tapahtunut. Kaikki muistaa nyt, että oli vaalit ja sitten pitkään odoteltiin vaalien lopputulosta, mutta nyt siellä oikeasti tunneli pääsi näkyy valoa. Erinäisistä syistä. Ja sen kunniaksi, niin että jos hitaammatkin niin kuin älyys, niin tämä kaikkien indeksin emoindeksi, niin Dow Jones 30, Industrial Average, niin se löi just niin kuin ensimmäistä kertaa ikinä koskaan ihmiskunnan historiassa 30 000 pisteen rajapyykin.
Otetaanko me sille nyt? Jee. Mitä kyllä. Se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? Niin kuin, mitä sä tulkitset? Että siellä on kaksi presidenttiä nyt. Jenkeissä. Siellä on Trumpi, juu, joka on poistumassa, mutta hän on kuitenkin se istuva presidentti. Ja mm-hmm. sitten sieltä on tulossa tämä uusi kaveri, kun viimeisetkin vaalitulokset vahvistetaan Biden. Mm. Niin kumman? Tämä nyt osui tähän niin kuin, tiedätkö, tämmöiseen väliaikaan, että kumman saavutus oli oikeasti tämä, että se iski se 3000 pistettä rikki, kurssit on menossa ylöspäin, Jenkkilä talous, pörssikurssit putputtaa sinne, että miten sä tulkitset tätä nyt? Että meillä piti olla jonkunnäköinen pattitilanne nyt tällä, mitä me tiedetään, ja semmoista ei tullut, ja nyt ollaan, kuten sä raketin lailla taas siirtymässä eteenpäin. Joo, kuule, jos tämän analysoi sillä tavalla, että huomaa, että maanantaina, jolla ei vielä tätä ennätystä oltu lyöty, niin silloin kun Trumphan on kiistänyt tämän presidentinvaalin lopputuleman organisaatio ja administraatio Jenkkilässä, niin ei ole lähtenyt niin kuin tekemään tätä muutosta yhden presidentin porukasta toiseen ja näin poispäin, niin maanantai-iltana hän sitten twiittasi, että siis Donald, istuva presidentti Trump, että I want to thank you Emily Murphy at GSA for her steadfast dedication and loyalty to our country. She has been harassed, threatened and abused and I do not want to see this happen to her, her family or employees of GSA. Our case strongly continues. We will keep up the good fight and I believe we will prevail. Nevertheless, in the best interest of our country, I am recommending that Emily and her team do what needs to be done with regards to initial protocols and have told my team to do the same. Ja tämä asia tarkoittaa siis sitä, että presidentti Donald istuva Trump on antanut vihreätä valoa sille, että tämä presidentin transitio Trump-administraatiosta Biden-transitioon on lähtenyt käyntiin. Eli näin. Hän on niin kuin antanut pikkusormen sille myöntymiselle, että no, hetkinen, että tässä vaaleissa... Tämän suurempaa mikä... myöntymistä ei tule. Pikkusormi on ainoa, mitä hän antaa sitä. ja sitten tämä oli siis maanantaina, ja tiistaina niin pörssit teki niin kuin ikään kuin uuden ennätyksen. Totta kai nehän on siis näin rokoteuutisten myötä pari viikkoa sitten, kun tämä Pfizer tuli ja mitä ikinä, niin silloinhan ne on niin kuin tikittänyt jo snadisti ylöspäin. Ja sitten siellä on sellainen kaveri kuin Elon Musk, jonka pikkupajafirma nimeltä Tesla, niin tosiaan pääsi siihen S&P 500-indeksiin, jonka myötä sen arvo on nyt sitten noussut 25%, että ja Elon Muskikin teki sen 115 miljardia tuossa viikossa, että ihan niin kuin ok lopputulema, että kyllähän sekin, tämä Teslakin siivittää näitä indeksejä aivan tolkuttomasti, olkoonkin, että se ei taida nyt siinä Dow Jones Industrial Averageissa ollakaan, mutta kuitenkin, tämä on sivukaneetti. Noniin. No mutta kuitenkin, kenen piikkiin tämä nyt sitten menee? Trumphan siis eilen tuli ulos ja ilmoitti, että niin, että hei, että oletteko te huomannut, että Doukkari on 30, että mun ansiota. Ja nyt sitten niin on nämä rokotteet ja on nämä myöntymiset ja on tällaista, niin what's your bet, Miikka? No, kenen piikkiin sä laitat tämän ennätyksen? No historiakirja, kun katsotaan, niin oikeasti katsotaan, että kuka oli presidentti. Tuolloin Trumpi oli 2017 tammikuusta 2021 tammikuuhun, ja tiedätkö, silloin 2020 marraskuussa, vaikka Dow Jones ylitti sen 30 000 pisteen raja, niin kyllä se menee Trumpin piikkiin. Okei. Okay. Siis historiankirjoissa. Nyt, tiedätkö, nyt kun me ollaan eletään näitä päiviä tässä, niin tiedätkö, fiilis voi olla pikkusen erilainen. Joo. Tiedätkö, tässä on... Mutta jälkikäteen tarkasteltuna, niin näin se vaan menee kyllä. Joo, ja siellä on yksi osviitta sille, että tässä on jotain hämärää, ja se on se, että mä twitteroin tuossa ihan äsken niin tuollaisen yhden kaverin kuvaajan, missä näytetään, miten yritysten tulokset niin kuin menee niin kuin näin, dyykkaa, siis historiallisessa perspektiivissä 20 vuotta taaksepäin niin kuin vastaaville tasoille, ja pörssikurssit menee näin. Ja siinä mielessä niin
jos joku haluaa nähdä, miltä kupla näyttää, niin käykää siellä Twitterissä katsomassa sitä kyseistä twiittiä. Se näyttää nimittäin siltä. Se, että koska se posahtaa, niin sitä ei tiedä kukaan. Pitkäjänteisen säästö ei kannata sitä edes yrittää arvata. Sehän me opittiin viimeistään tänä vuonna, että kaikennäköinen hetkyyliminen liikkeissä, niin siinä vaan polttaa näppinsä. Joten pitkäjänteisen säästö ei kannata sitä välittää. Mutta me kun vaan pulputetaan ja näistä asioista täällä päivät pitkät, niin meidän kannattaa siis ehdottomasti pitää tämä asia esille ja vaan huomauttaa, että tältä näyttää kuplaa. Ja kyllä mä sanon, että tämän kuplan, en mä tiedä, isompana syntipukkina tai aiheuttajana tai katalyyttina tai miksi tämä nyt voisi sanoa, niin keskuspankit, niillä on ollut oikeasti aika hyvin sormensa pelissä tässä, että sitäkin varmaan ne historiatutkijat jossain vaiheessa sitten katselee, että mitä tapahtui ja miten se näkyy markkinoilla ja niin poispäin, mutta niin, sen aika ei ehkä ole ihan vielä. Ei ole sen aika ihan vielä, ja se on niin kuin sitä, tätä tullaan kutsumaan todennäköisesti tällaiseksi niin kuin, tyhmien laboratoriokokeiluksi, kun ajateltiin, niin ihmeteltiin, että mistäkään se johtuu, että ne osakekurssit nousee, kun keskuspankit syyttää akuankkarahaa markkinoille, eikä sitä voi sijoittaa kuin osakkeisiin. Että aikamoinen vedätys, voisi sanoa, josta me päästään nyt sitten kuitenkin takaisin tällaisena pienenä aasinsiltana tähän uutiseen. Eli tosiaan nyt mä sen kuitenkin kerron, niin kuin se asia on. Eli niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, niin mä tosiaan valittiin sinne Suomen ekonomien puheenjohtajaksi mua huomattavasti lahjakkaampien ihmisten koordinoijaksi. Mutta en tietenkään ole lähdössä Rahapodista yhtään mihinkään. Se oli sellainen ehto, että siinä vaiheessa, kun mä laitoin mun hakemuksen vetämään, niin mä kirjoitin sitten pienen päällä, että kohdassa muuta kommentoitavaa, niin en sitten lähde Rahapodista. Mitä? Ja siitä jouduttiin kuule vääntää siis niin paljon kättä, että sä et tiedäkään, mutta mä voitin. Eli me voitettiin, eli siis jotkut kuulijoista nyt sitten itkee siellä niin kuin käppyrässä imee peukaloon, kun tämä nyt just tässä hetkessä sanomani korjaus nyt sitten tuli ilmi. Joo, ne lopetti varmaan kuuntelu se siinä vaiheessa, kun sä paljastit tämän niin kuin jymypommin. Mutta joka tapauksessa eihän Rahapodia voi jättää. Se on kuin tatuointi. Et sehän, kun kerran siihen lähtee, niin sehän vedät sen hautaan asti, eikö niin? No, mutta mitä mä nyt sanon Peter Nymanille ja Ville Nylundille, tiedätkö, että ne on niin kuin pystäri pystyssä ja tulos tänne ensi viikolla? No ei se mitään. Otetaan tänne vieraiksi ja katsotaan, että saavat sellaisen mikä se nyt on, lohdutuspalkintona. Vihreätä kuulia. Hyvä. Yes. Okei, hei, mutta tämä oli hieno uutinen, Martin, tiedätkö, että mä itsekin jouduin tässä jo muutamat krokotiilikyynelet vääntää sitten, mutta kyllä sä nyt vedätit Suomen kansaa oikein kunnolla tässä, mutta Ai, minä vedätin. No, mehän ollaan vähän tämmöisiä vekkuleita täällä Rahapodissa, että nämä raha-asiat ei ole sillä, että sä niin tämmöisiä mustavalkoisia, että vähän pilkes silmäkulmassa tehdään tätä juttua. Niin, mä ajateltiin, että kerran 5 vuoteen voidaan yrittää tämmöistä pientä huumoriikin tähän jaksoon ottaa tarkennuksen mukaan. Tarkennuksen vuoksi niin täytyy sanoa, että oikeasti 300 000 kuulia kuukaudessa. Sinä, jotka kuuntelet meitä just tällä hetkellä, sinä et ole yksin, toisin sanoen. Teitä on monta muutakin. Ja se on niin kuin todella iloinen asia. Tämä ei ollut mikään joke. Tämä on oikeasti järisyttävä uutinen. Mä elin vielä viikonloppuna siinä uskossa, että meitä on vain 100 000 kuulia kuukaudessa. Joten kiitos siitä. Kiitos tämän geeniteknologian. Me ollaan saatu kloonattua näitä muutama kuulija, mitä meiltä löytyy sitten. Hei, come on. Ei, mehän sanottiin, että me ei puhuta tuosta. Okei. Okay. Yes. All right. Mutta elämä jatkuu siis eteenpäin suht normaalisti tästä. Halusitte vaikka, ette, niin täällä ollaan. Joo. Mutta hei, kuten luvattu, Tiisa Mani, kuulijakysymykset. Ja yes. Nyt on iso rosteri niitä, niin käydään läpi.
Ja kuinka ollakaan, tässä ensimmäinen kysymys, että jakso AY Himmeleistä, hei, erittäin positiivista palautetta veikkausjaksossa teille. Haluan kuitenkin todeta, että jakso on aloitettu sanalla chadam. Oi, okei. Toivottavasti korjataan jatkossa. No, korjataan. Se on meidän moka, yrittää korjata se. Joo. Nyt kun Rahapodissa on alettu purkamaan Suomen rakenteellisia ongelmia, niin olisiko seuraavan jakson aiheena AY-liikkeet sekä niiden koko himmeli? Jatkakaa hyvä setti, Elmeri. Ja tässä taas eletään tällaista elettyä elämää ja esimerkkiä siitä, miten perusteellisesti Rahapodi paneutuu epäkohtiin, jos sellaisia on, tai epäilyksiin epäkohdista sikäli, että me selvitetään no ihan tätä niin kuin first packilta, että nämä AY-liikkeet on niin kuin, sitä pitää nyt selvittää, ja näin olen istuttanut itseni. Kyllä. Ja siis yhden AY-liikkeen hallituksen niin, puheenjohtajaksi. Sä lähdet sinne, tiedätkö, Hakaniemeen pääkallo paikalle syömään kampaviinereitä näiden muiden tahojen kanssa, ja sitten, tiedätkö, selvitys etenee, ja sitten me oikeasti tuodaan se jonkinnäköisenä jaksona ulos. Kyllä, paitsi että se oli Pasila, mutta joo. Mutta se Hakaniemi, se kuulostaa vaan, tiedätkö, kun kaikkea... Siis kuulijat ei voi edes tietää, mikä on siis Hakaniemen Pasila. Niin AY-liike on sellaisena brändinä, kyllä se on totta, että se niin kuin istuu paremmin sinne Hakaniemeen. Ja jotkut voisivat olla sitä mieltä, että tämä kyseinen Suomen ekonomit porukka niin on jopa Akavan etujärjestöjen rosterissa, niin vähän niin kuin ehkä sieltä edistyksellisemmästä päästä. Joten et siinäkin mielessä niin, join us. No niin, hyvä. Noniin. Seuraavaksi autojaksosta kuulijakysymys. Hei, joo. Paljon ja tekin puhuitte, että ilmastotavoitteiden kannalta ei vanhoja, isoja käytettyjä autoja Suomeen. Kuitenkin auton päästöt ovat samat, eli se sitten Saksassa tai Suomessa, joten maa, jossa se ajetaan loppuun, ei oikeasti vaikuta päästöihin. Yleensä autot ajetaan loppuun ja roudataan vaikka Afrikkaan, eikä toimiva auto romuteta. Sen takia päästöt vähenevät, jos Suomeen lopetetaan tuomasta käytettyä Koslaa, ja Saksassa oleva Kosla romutetaan sen takia, kun sitä ei Suomeen osta. Onko tämä mielestäni realistista? Okei, mä allekirjoitan tämän tässä, että meillä on se yksi yhteinen maapallo tässä. Että se on, vaikka yksi maa kuinka ilmastoposeraa tässä, tiedätkö, että meillä on pienet päästöt, niin se voi olla, tiedätkö, että ne on sitten vaan pykälää isommat siinä naapurimaassa ne päästöt. Että tämä ei ole, tiedätkö, järkevää hommaa, mutta näin se mut vaan se nyt menee. Joo, ja siis tämä logiikka on totta kai täysin puhas, kirkas ja edistyksellinen. Yhtä lailla niin se, mikä vaikuttaa asioihin, on se, että autonvalmistajille on laitettu niin kuin päästörajat sille tavaralle, mitä ne tuottaa. Ja näin ollen, niin tästähän syystä muun muassa Tesla nyt sitten myykin näitä päästöoikeuksia niin sanotusti. Eli se, joka säästää enemmän autoa kohteen tai tuotantoa nähden, päästöjä, niin se saa tällaisia oikeuksia, jolle syntyy markkina-arvo, koska ne voi myydä niille, jotka ei ihan taho päästä siihen, jotka edelleen haluaa myydä isoja V-kaseja ja bensa-V-kaseja ja muuta. Mutta joka tapauksessa, koska autotuottajien keskuudessa tällaiset niin kun rajat on isketty päälle, niin, ja nehän tiukkenee koko ajan, se on vähän niin kuin se sormiruuvi, kun vedetään pikkuhiljaa tiukemmalle, niin tämä kuitenkin sitten pidemmässä juoksussa, niin madaltaa tätä touhua. Mutta se, mikä madaltaa vielä enemmän sit, niin kun, näitä päästöjä, on totta kai kuluttaja, joka sitten erinäisistä syistä ja mahdollisuusten puitteissa niin vaihtaa sähköön tavalla tai toisella. Tai johonkin muuhun tällaiseen vihreäseen teknologiaan. Kyllä mä tiedän, nämä yksittäiset maat on omia lakiensa vankeja, agendoja ja kaikkea mikrokosmoksia siinä sitten, että mitä siellä tapahtuu. Otetaan vaikka teräs. Että jos maailmassa tarvitaan tietty määrä terästä, niin Suomessa terästä tehdään niin kuin pienillä CO2-päästöillä, joku Ruotsi SSAB vissi vielä pienemmillä, mutta sitten taas jos se tuodaan jostain Kiinasta, Indonesiasta jostain, niin se on ihan jäätävät päästöt. Ja nyt kun lyödään teräkselle niin kuin isoja näitä päästövähennystavoitteita, niin se vaatii jotain terästulleja ja kaikkea muuta, sit, millä niin kuin keinotekoisesti kikkalaa sitten, että markkinatalous ei toimi teräksessä, koska toisilla on paljon halvempaa tuottaa sitä siellä, kun täällä joutuu oikeasti kikkailemaan näiden niin kuin ympäristötavoitteiden kanssa. Joo, ja siis jotkuthan sanoo, että niin kuin yltiöliberaalit pois lukien, niin jotkuthan on kuitenkin sitä mieltä, että
että niin kuin markkinatalous pitää antaa juosta vapaana, mutta sinne pitää myöskin synnyttää ne kulut, jotka se oikeasti synnyttää. Ja niin kuin päästöt on niin kuin ihmiskunnalle, niin kuin jos ei muuta, niin epämukavuus haittaa ennemmin tai myöhemmin ja näin ollen, niin sille pitää synnyttää se kustannus, mikä sille kuuluu. Ja näin on ollen, niin tällaisia juttuja. Mutta niin. Ei jututa siihen. Siis monet asiat, lentoliikenne, teräkset, nämä on tämmöisiä globaaleja hommia, missä ollaan yleensä aika hampaattomia, ettei oikeasti saada, että kaikki maailman valtiot sovittuu yhtään mitään. Ja sitten joku toimii toisella tavalla, joku toisella tavalla, ja uskotaan siihen esimerkin voimaan, että jos me tehdään näin, niin muutkin tulisi perässä vähän samalla tavalla. Mutta me tiedetään, että esimerkiksi sen maan kansalaiset niin kuin maksaa tämän erotuksen niin kauan ennen kuin ne toiset oikeasti tekee samalla tavalla. Ja jos ne ikinä tee samalla tavalla, niin se on sitten iso ongelma. Mutta tässä porukassa, siis maiden välisessä mitteleinnissä, niin täytyy kyllä sanoa, että Kiina on laittanut itselleen aika mielettömän tavoitteen, että oliko se nyt niin, että 2050 niin aikovat olla niin kuin päästöneutraali. Ja se on niin kuin se pahin rööri, mitä nyt tällä hetkellä löytyy. Et siinä on niin kuin oikeasti se isoin uutinen, että mitä tähän näihin tavoitteisiin tulee. Ja siellähän niin kuin erinäisestä syystä niin tavoitteisiinhan päästään. No, katsotaan. Mä en ole ihan niin kuin, tiedätkö, on tämmöiset tiettyjen maiden tavoitteet ja todellisuus, niin onko ne sitten kohtaako ne ikinä? Tarkastellaan. No sitten seuraava kysymys, että ylihajauttamisesta. Hei, kiitos hyvästä podcastista. Olen Unitore sijoittaja tavoitteena säästää passiivisesti ja pitkäjänteisesti, Martin. Hyvä, bling, bling. Hyvä. Kauas tulevaisuuteen. Kun katson indeksin ETF:n tarjontaa, pääni menee kuitenkin pyörälle ja pulssini nousee. Pum, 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 pum. Tekisi mieli sijoittaa vähän joka paikkaan ja ympäri ämpäri maailmaa. Onko innostukseni vaarana kuitenkin ylihajauttaminen? Onko hajauttamiselle olemassa mitään rajoja? Terveisin Lauri. Martin, tiedätkö, tämä kysymys on kuin naula päähän sulle. Niinkö? Siis sä tiedät tämmöisestä pitkäaikaisesta indekseistä, ETFistä, kaiken. Onko sulla mennyt pääpyörälle? Oletko sä niin kuin kahminut sun omaan possaan niin kuin kymmenittäin ETFiä vai riittääkö sulla yksi? No, ei, kyllä se niin on, että niitä kerääntyy enemmän ja mun mielestä ei siinä mitään, että mennään vähän niin kuin siis kunkin markkinatilanteen mukaan, mutta ei myydä vanhaa, että paitsi jos se on niin kuin sika kallista ja sille tapahtuu jotain muuta hassoa, mutta ei se nyt niin kuin lähtökohtaisesti haittaa ja näin ollen, jos sä niin kuin tosiaan oot pitkäjänteinen säästäjä, niin se oikeastaan peilaa sitä sun valveutuneisuutta sun elämänkaaren aikana, kun sä niin kun ensin aloitit niin kun indeksirahastoista ylipäätään, ja sitten sä aloit niin kun, ai niin, kansainvälinen hajauttaminen, ja ehkä sijoititkin johonkin aktiiviseen hallinnettuun rahastoon jossain Frontier Marketissa, missä se pitää ollakin aktiivinen, mutta kuitenkin koko ajan tarkistit sitä, että se kokonaiskulu ei nouse liikaa, ja sitten sä ehkä joku viisasteli ja alkoi sitten puhumaan siitä, että hei, että maailmantaloudessa asiat on hirveän huonosti ja maailmantalouden vetomoottorit on niin kuin markkinoiden sisälle jakautuneet kahtia, että siellä on niin kuin osittain on firma, jotka menee hyvin kuin faan ja toiset, jotka menee konkurssiin ja näin ollen, niin se yleisindeksit ei liiku mihinkään, niin josta syystä seuraa, että niin kuin tällaiset niin sanotut megatrendein aalloilla surffaavat yritykset, niin se voisi ehkä olla sellainen seuraava fokuksen kohde tässä seuraavat muutamat kymmenen vuotta eteenpäin. Ja koko tästä sekamelskasta, niin se siitä tulee sitten kunakin hetkenä, niin periaatteessa, jos mietitään pitkässä perspektiivistä, niin tässä on niin kuin vähän niin kuin sellaista aktiivista otettakin, olkoonkin, että sijoitetaan tällaisiin kustannustehokkaisiin ikään kuin passiivisiin sijoituskohteisiin, jossa kuitenkin on nivutettu yhteen yrityksiä, joilla on erinomaiset edellytykset lyödä jonkun niin kuin markkinoiden yleisindeksit. Meillähän oli jakso, joka käsitteli tätä pari jaksoa sitten takaperin. Sieltä lisää, jos tämä vastaus jää niin kuin epämääräiseksi. Mutta mä tiivistän. Ei ole ongelmaa. Eli ylihajauttaminen ei ole ongelma, jos ne kohteet on tämmöisiä long only -rahastoja. Sitäkö sä tässä nyt yrität niin kuin sönköttää mulle? No suunnilleen joo. Okei. Koska mä sanoin, että missä se on se ylihajauttaminen ongelma. Se on Suomen työeläkejärjestelmässä. Jokainen firma tekee omasta lähtökohdastaan omia päätöksiä. Varma myy, Outokumpuun ja tiedät sä, Ilmarinen ostaa samalla viikolla. Siinä ei ole mitään järkeä. Ei ne keskustele keskenään, mitä ne siellä tekee. Niin siellä se rupeaa tulemaan ongelmaksi.
mutta palataan tähän ja muihin tämmöisiin eläkeaiheisiin tuonnempana, mutta tämä oli pikku tiiseri. Ja tietty, että jos olet tämmöinen keräilijä luonne, niin niitä saattaa tässä matkan varrella kertyä, mutta tiivistetään nyt vielä se, että jos sä otat jonkun vaikka maailmaindeksin tai jonkun muun kehittyvän markkinan indeksin, niin riittäisikö sulle yksi ETF? Kyllä se riittää. Siis, jos sä valitset hyvän mahdollisimman kustannustehokkaan koko maailman kattavan ETF, niin kyllähän se on ihan ok, mutta kato vaan, että se tosiaan on maailman kattava. Tyypillisesti nämä niin sanotut globaalit ETF, että ne sijoittaa niin kuin 90% jenkkeihin ja sitten vähän jotain muuta banaanivaltiota, mitä jenkkilän perspektiivistä nähdään niin kuin järkeviksi. Ne on aika jenkkipainotteisia. Se voi joskus olla hyvä asia ja joskus huono, mutta jos haluaa niin kuin päästä siis ihmiskunnan talouskasvun kiinni, niin sitten helposti joutuu vähän poimimaan ne itse sieltä ympäri palloa. Joko siis maantieteellisellä haulla katsottuna tai sitten niin kuin tällaisena toimiala tai siis ikään kuin megatrendi ryhmittymien kautta, että meillä on ikinä mitäkin. Joo. Sitten hei, seuraava kysymys on tavallaan aika legendaarinen. Meiltä tämä on legendaarinen. Meiltä ruvetaan kysymään jo niin kuin kuntatasolta vinkkiä, tiedätkö, kuralla olevan kunnan asioiden järjestelemiseen, mitä tehdään. Tämä on aika pitkä kysymys, mutta jos me luetaan se tästä, niin Kyllä. Okei. Kunta verottomaksi yhdessä sukupolvessa. Hei Miikka ja Martin, kiitoksia hyvästä podcastista. Legendaarisessa jaksossa 22 toitte esiin mahdollisuuden tehdä sukupolvessa Suomesta verottomana. Jossain aikaisemmassa jaksossa käytiin pidemmältäkin tätä, mutta siinä me mainittiin tämä. Joo. Se sai velkaisen kunnan päätteenä miettimään, että onnistuisiko tuo kaupungiltakin. Esimerkinomaisesti kaupunkiin on tilanteessa, jossa tasese on kertynyt alijäämään kohta 50 miljoonaa euroa, velkaa 350 miljoonaa euroa, verotulot ovat noin 190 miljoonaa euroa ja valtionosuudet 120 miljoonaa euroa. Sote-kulut ovat 220 miljoonaa euroa ja ne kasvavat 5% vuosivauhtia, eli kovaa. Vuosikate ei riitä kattamaan poistoja, joten olemme varsin vaikeassa tilanteessa. Kriisikunnaksi joutumisen voimme välttää vain tasejärjestelyllä, jossa myymme omaisuuttamme, tämä on niin kuin sulus energia, 70 miljoonalla eurolla ja kirjaamme 55 miljoonan euron myyntivoiton. Tämän jälkeen meillä on käytettävissä tuo 70 miljoonaa euroa, joka pitäisi sijoittaa viisasti tuomaan elinvoimaa alueelle. Mielestäni oikea sijoituskohde tälle summalle ei ole uusi kirjasto, päiväkoti tai lisäpalvelut. Tämä raha pitäisi oikeasti tuottaa hyvää kaupungin asukkaille vuosikymmenien päähän. Syömävelkaa sitä ei saa käyttää. Olisiko viisanta sijoittaa tuo 70 miljoonaa globaaleihin matalakuluisiin pörssien indeksirahastojen laskennalliseen 7% vuosituotolla? Lisäksi voisimme sijoittaa 1,2 miljoonaa euroa vuodessa samoihin rahastoihin, noin 1% verotuloista. 40 vuodessa sijoituksen koko kasvasi tuolla tuotto-odotuksella 1400 miljoonan euro tasolle ja vuosituotto nousisi yli 100 miljoonaa euroa kautta vuosi. Sijoitettu pääoma olisi 118 miljoonaa euroa koko ajalta. Ja sijoituksen riski olisi vahvasti hajautettu globaalisti. Kurssiheiluta pitäisi hyväksyä, mutta uskoisin, että rahat olisivat paremmassa turvassa kuin koulun seinissä sammalta keräämässä. Jo tuo alkusijoitus merkitsisi jokaiselle asukkaalle 1500 euron rahastoosuutta sen kasvassa ajan kanssa yli 15 000 euroa. Tämä omistus voisi sitouttaa kaupunkiin ja lisäisi kaupunkilaisten kiinnostusta sijoittamiseen ja kansankapitalismi kehittyisi huimasti. Kaupunki pystyisi alentamaan veroastetta varallisuuden kasvassa ja velan suhde varallisuuteen pienenisi oleellisesti. Olisimme tulevaisuudessa Suomen Las Vegas, taloudellisesti menestyvä keidas ikääntyneessä Suomessa. Sitten kysymys, näettekö suunnitelmassa heikkouksia vai annetaanko vain mennä kohti kultaista tulevaisuutta? Mitkä olisivat pääpointit päätöstä kaupunginvaltuustossa perusteltaessa? Oskarin kysymys. No niin. Kyllä. Ja se oli pitkä ja hyvin seikkaperäinen kysymys. Heti perään ensin niin kuin lyhyt vastaus on, että tähän on niin kuin nimenomaan järkevää. Ja sitten vielä se, että älä myy sitä Suomen Las Vegaksena, koska se ei ole niin kuin näin mediahenkilönä, kun tätä on tullut vähän opiskeltu tätä mediakenttää, niin se ei ole välttämättä nyt se niin kuin kommunikaation niin kuin ydinosaamista toi sanavalinta. Mutta siis muuten, niin tämähän on ihan niin kuin siis
Niin prikulle oikein kuolla ja voi, kunhan vaan niin kun kunnalta tai kaupungilta löytyy rahkeet. Et siis siitähän tässä on kyse. Että hallitukseltahan ei ole vielä, siis tuollahan nämä Suomi verottomaksi blogikirjoitukset 1 ja 2 sekä tämä kolmas versio 20 miljardin tilaisuus tehdä Suomi verottomaksi, niin nämä blogithan on ollut siellä jo muutaman vuoden, eikä ne ole vielä tarttunut siihen. Että sehän nyt tässä vähän ihmetyttää, mutta olisahan se nyt aika vekkulia, kun kunnat, niin kuin, jotka on niin kuin, valtion toimesta pistetty puun ja kuoren väliin, niin sieltä alkaisi tulla tällaisia irtiottoja. Ja kas kummaa, muutama kymmenen hassu vuosi tähän näin, niin nehän on niin kuin, siis elää sitten näillä tuotoilla. Että tässä, jos se vaan on mahdollista, että niin kuin kaikki kaupungin tai kunnan asukkaat ei lähde sutimaan sen takia, että se päiväkoti on täysin homeessa, niin jos pystytään ikään kuin jollain asteella niin kuin saamaan tästä himmelistä sellainen, että se on niin kuin mahdollista, niin ehdottomasti kyllä. Ja tässä vielä yksi vinkki, joka on niin kuin näiden aikaisempien ulostulojen yhteydessä saanut tullut palautteena, ja se on se, että se tärkein on se, että jollain tavalla pitää huolen siitä, ettei sitten, kun sinne on syntynyt jo sitä jonkun verran pääomaa, että sitten joku muu tulevaisuuden kuntapomo, poliitikko, mikäli, niin pistää kaikki niin kuin rahat ränttäläksi ja ne palaa niin 4 vuoden päästä silänteen. Joku tulee, että hei, täällä on tiedätkö, 70 miljoonaa odottamassa tuolla tilillä, tiedätkö, nyt ostetaan ne tai niin kuin investoidaan ne kaikki ja hankitaan sillä kannatusta sitten seuraavaksi 10 vuodeksi. Juuri näin. Tämä on se akilleen kantapää ja en minä tiedä, siis mun mielestä tässäkin yhteydessä joskus puhuttiin, kun me puhuttiin tästä, että Suomi verottamassa yhdessä sukupolvessa, niin mainittiin siitä, että no säätiöidään se homma, että niin kun Suomen tulevaisuus, veroton tulevaisuus säätiö, joka on siis yleishyödyllinen jos mikään ja tekee siis Suomesta sellaisen, että täällä ei sitten enää palkka- tai pääomatuloveroa makseta niin kuin ylipäätään, tai siis joudu maksaa ylipäätään, jolloin voisi kuvitella, että sen lisäksi, että Suomessa on maailman parhaat leikkikoulut ja terveydenhuolto ja opetus ja koulut ja yliopistot ja tutkinta ja kaiken näköinen osaaminen, niin tällainen niin kuin palkkatulon verottomattomuus niin voisi olla aika kova juttu tässä maailmanlaajuisessa kisaamisessa kaikista niin kuin huipputekijöistä. Et siinä mielessä niin Suomesta tulisi niin kuin yhdessä sukupolvessa niin tulevaisuuden Sveitsi 10. potenssiin. Tämä on ihan vaan niin kuin päätöstä vailla valmis juttu. Mun kommentti tähän on se, että jos tämä olisi, tiedätkö, taas koko niin kuin maapallo pienoiskoossa, että tiedätkö, tämä toimisi niin kuin markkinatalouden meiningein tämä kunta tässä, niin silloin tämä kannattaisi tehdä ehdottomasti, mitä tämä Martin sanoi. Mutta jos mä katson nyt noita lukuja, siellä oli verotulot 190 miljoonaa ja valtionosuudet 120 miljoonaa. Käytännössä valtio rahoittaa tätä kuntaa ihan täysin. Mitä jos tämä kunta alkaa pärjäämään hyvin, niin valtionosuudet pienenee siinä samaa vauhtia, kun tiedätkö, nämä sijoituksen tuotot kasvaa. Että tavallaan siinä insentiivit ei välttämättä ole edes hoitaa tätä kunnantaloutta kovin kummosesti, koska tiedätkö, että raha tulee tästä taikaseinästä sama joka tapauksessa. Niin onko tässä nyt insentiiviä, tiedätkö, vai eletäänkö tämmöisen niin kuin carpe diem meningillä tässä ja nyt hetkessä? Ei, mutta siis sehän se just on, että niin kuin tällaisia Oskarin tapaisia paikallispoliitikkoja pitäisi löytyä siis kokonaisen kunnan tai kaupunginhallituksen tuolien edestä, jolloin siellä löytyy sitä tarvittavaa uskallusta tehdä tällaisia irtiottoja, vaikka se lyhyellä aikavälillä on niin kuin siis täydellinen itsemurha. Ja mutta kuitenkin pystyttää tällaisen systeemin, koska mä oon varma, että muutama nimilaatta ja ehkä paikallinen kaupunkikeskusta patsoitetaan sitten näillä tämän kyseisen hallituksen, kaupunginhallituksen jäsenten patsailla, 100 vuoden kuluttua, jolloin jälkeläiset voi käydä sitten ylpeilemässä, että voi vitsi, mun isoisä oli, tai isoäiti oli kyllä niin, kuin siis niin tykkejä, että niin kuin oksat pois. Kyllä, kun tämä tavallaan tämmöiset valtio-osuudet, ei ne ole mikään semmoinen niin kuin saavutettu etuus, mikä tulee automaattisesti, vaan se kunnan pitäisi niin kuin ansaita se
joka vuosi. Eli mitä uudistumista siellä tapahtuu? Miten ne on itse, tiedätkö, käynyt tämän niin kuin ongelman kimppuun? Että ei tiedä vaan sillä tavalla, että hei, niin kuin lasketaan, että sieltä tulee budjettiin semmoinen määrä, ja täällä me nyt vaan kaivetaan nenää ja pyöritellään peukkuja ja syödään kampaviineriä. Että ei näin. Ei. Että tämä on jonkinnäköinen ongelma, ja ihan näillä luvulla tämä ratkaisu ei mulle vielä niin kuin avaudu, mutta jos jotain siellä kunnassa pitäisi tehdä ihan selvästi, niin siellä pitäisi niin kuin kuluja karsia. Eli myydä ne kaikki, tiedätkö, turhat kiinteistöt, kerätä se kaikki kunnan palvelut se kunnan talolle ja niin kuin saada sitä kulupuolta tiputettua niin paljon kuin vaan niin kuin mahdollista. Että ei se voi olla niin kuin kannattavassa käytössä ne kaiken näköiset siellä, jos oikeasti verotulot on näin pienet ja valtionosuutta tulee aika sniidusti ja että kassa vuotaa koko aika. Että nyt oikeasti pitää käydä niin kuin tehdä tässä jotakin. On yksi ongelma, Miikka, ja se on se, mikä on se realiteetti, missä nämä paikallispoliitikot elää. Että jos ne vaikka tekeekin niin kuin täysin oikeita päätöksiä talouden kannalta, ostaa sellaisen julmettoman sikahalvalla käytetyn lentokonehangaarin ja keskittää kaikki kunnan palvelut sinne isoon hallin sisään ja päiväkodista kouluihin ja vaikka mihin, terveydenhuoltoon ja niin poispäin, ja se on niin kuin halpaa, niin se voi olla, että ne ei ole sitten vielä samaisessa hallituksessa sit seuraavan vaalien jälkeen. Ja tässä on tällainen ikuinen tasapainoilu niin kuin sen oikean päätöksen ja vallassa pysymisen välillä, koska kaikki ei välttämättä ole sitä mieltä, että se sellainen lentokonehangari siellä kirkonkylän keskustassa, joka peittää sen koko keskustan, niin että se olisi niin kuin ollut sitten kuitenkaan se paras vaihtoehto. Ja sitten hei, Oskarilla, tiedätkö, että mistä tämä kunta saa nämä omat tulonsa kasvuun? Mistä saadaan sitä liiketoimintaa, mikä tiedätkö, aiheuttaa se pöhinää ja oikeasti laittaa tämän niin kuin oikeaan suuntaan menemään? Että se ei ole pelkästään, että niin kuin säästetään ja lopulta kuollaa pois koko kunta. Tämä on niinku se iso dilemma, että mistä joo, se... Niinku... Siis, ja kunnat on niinku oikeasti helisemässä tässä. Tämä ei nyt ollut sellainen puheenvuoro meiltä kummaltakaan, että me ei tiedettäisi, että siellä on niinku ideat alkaa olla loppuun. Mutta siis tässä on mun mielestä aivan loistava aloite. Ja sitten yksi toinen on se, että hei, että pilvenpiirtäjiä vaan pystyy sinne keskellä kirkonkylään. Se on kova juttu. Se on huomattu täällä Helsingissä, että sillä tavalla sä onnistut sitten keskittää palveluita sinne pilvenpiirtäjien juureen ja saat siitä tontista, joka on siis ehkä sen 100 neliöä iso, niin sä saat sinne niin kuin 800 asuntoa siihen päälle sille samalle tontille. Siinä on ihan hyvät kuule 4 hinnat sille tontille sitten. Tällaista kannattaa ehdottomasti. Joku voi olla sitä mieltä, että se ei ole sitten välttämättä se kaunein tappe, mikä siinä seisoo, mutta laittaa vähän propellereita sinne tornin tyveen ja ympärille ja päälle, niin saadaan sitten sähkötkin sitä kautta niin avot. Niin, vaikka nämä kunnat on pahimpia kilpailijoita toistensa kanssa, niin me nyt toivottaisiin sillä tavalla, että jos joku kunta on tämmöisen samanlaisen umpisolmun ratkaissut, niin pistäkää kommentti, #rahapodi@nuude.fi, että Oskari saisi nyt jotain niin kuin käyttökelpoista, tiedätkö, millä se veivaa sen, ne kunnan Miikka, päättävät elimet siihen suuntaan sitten, että tähän nyt joku niin kuin järkevä ratkaisu saataisiin. Oikeasti tämä pitkäjänteinen säästäminen ja tämä hänen Oskarin kysymys niin oli ihan perusteltu. Siis siitä ei päästä mihinkään. Se on totta, että se kulupuoli, niin sitä pitäisi pystyä puristamaan jollain tavalla sellaisella keinolla, että sä et joudu heti kierrätykseen sitten seuraavassa kuntavaaleissa. Mutta siis tämä keino tehdä tätä asiaa, niin jos ei kukaan usko, että tämä on mahdollista, niin katsokaa nyt sitten niin kuin rajamaatamme Norjaa, jolla on ollut siis kohtalaisen helppo pystyttää tällainen rahasto, koska niillä on ollut tolkuttomia verotuloja öljymyynnistä. Se, niin kuin, se ei ole se pointti, että se on niin kuin 1 000 miljardia, vai onko se 2 000 miljardia nykyään se rahasto. Se on vähän isompi kuin mitä meille syntyy samassa ajassa, mutta yhtä lailla niin tämä himmeli toimii. Tämä on niin kuin täysin varten otettava ratkaisu, kunhan sen ratkaisee sillä tavalla, ettei sitten joku jossain vaiheessa 20-30 vuoden päässä, just ennen kuin päästään siihen, että kunta voi rahoittaa ja elättää itsensä salkun tuotolla, niin pistä sitten kaikki rahat edustusautoihin ja lentokoneisiin ja muuhun, niin kunhan siitä pitää huolen, niin tämä on sitten maalissa. Ja mä lupaan, mä tuun vaikka niinku haamona sitten sieltä jostain nurkan takaa
niin kuin, jos mä oon väärässä, mutta mä lupaan, että ne hallituksen, kunnan kaupungin hallituksen jäsenet, jotka pystyttää tällaisen ratkaisun, niin on 100 vuoden kuluttua niin kuin, paitsi paikallisia supersankareita, niin kansallisia sankareita, ehkä kansainvälisiä sankareita. Niin, jossain niillä on pronssipatsa, sitäkö sä haet nyt? No niin, just. Mm. Okei, okay. Hei, me päätellään tällä kertaa ja pyydetään vielä anteeksi tästä pienestä leikkimielisestä. Se oli Miikan idea, mä olisin tällaista okay. lähtenyt. Okei, okay. mä otan tämän mun omaan piikkiin sitten silleen, että jos aiheutettiin liikaa sydämen tykytyksiä, niin Tai innostusta. Niin, okei, okay, todennäköisesti innostusta, mutta Peter Nyymänen, Ville Nylund, sorry, että jos niin kuin kampasitte jo geeliä tukkaa ja olitte valmiina, mutta teitä ei nyt välttämättä kuitenkaan tarvita tuohon toiselle pallille. Katsotaan sitä vielä erikseen. Katsotaan. Noniin. Ensi jaksossa taas. Joo, moikka. Moi moi. Rauha.